Alexander Semyonov. No, siinä meni nyt ykkönen ja kakkonen sekaisin. Mutta väliäkö hällä? Rangaistus joka tapauksessa. Minuuttia tietää sitä ja se tulee sitten tästä se rangaistus näköjään. Eli Nisivis selvisi omasta koukkimisestaan ilman rangaistusta. Alexander Semyonov saa rangaistus aitioon. Niin, 30 minuuttia. Se on huonollakin matematiikalla jo puolitoista erää, että paukahtaa rangaistuksia. Todella epämiellyttävää, että tämä porukka viskelee tänne kaiken näköistä rojua. Ja nyt siellä on ilmeisesti jo kolikoitakin jäällä ja kaikkea muutakin. Nyt tässä on se vaara kyllä, että tämä ottelun jatko on vaarassa, koska tämä on juuri sitä, mitä pitäisi jollain ihmeen ilmeellä saada tämä porukka kuriin. Ettei tätä rojua heitellä tänne, nyt sieltä kamaa alkaa tulla lisää taas jäälle. Kuten sieltä studiosta todettiin, niin että Latvialla on loistavat kannattajat, niin nyt he ovat näyttäneet kyllä sen niin huonon puolensa tässä ja varmasti varmistaneet sillä myöskin sinne tosiaan, että seuraavan kerran kun keskustellaan mahdollista arvokisoista Latviaa, niin isoja kysymysmerkkejä nousee esiin ja porukka pitää jollain tavalla saada pidettyä kurissa riippumatta siitä, mitä mieltä katsojat mistäkin asiasta ovat. Tässä ollaan siinä tilanteessa, missä jo avauserän aikana. Mikäs nyt neuvoksi, hyvä terä? Tässä on hyvät neuvot tarpeen. Paikalliset panimot tuotteita on varmaan nautittu sen verran tässä vaiheessa. Nyt pitäisi vaan järjestelmiesti olla tarkempana ja pistää ihmisiä pialle, jotka heittelee kamaa jäällä. Kyllä on niin törkeetä, että pelaajallakin menee hermot tohon, että joutuu koko ajan seistä ja peli pitenee koko ajan. Peli on periaatteessa ohi jo. Että minkä takia ihmisten pitää tehdä, niin kuin Keki sanoi tuossa, että järjestysmiesten pitäisi ottaa niskasta kiinni ja heittää ulos nämä ihmiset. Aikamoista turhautumista varmasti myös tuolla katsomon puolella, mutta ei kai tämä nyt kuitenkaan ymmärrettävää käytöstä ole, ei ainakaan sallittavaa. Ei, ei tuota oikein voi puolustella millään tavalla. Jos tämä jatkuu kovin kauan, niin melkein voisi peli pistää poikki ja joukkueet koppiin, kun niin kuin Tiki sanoi, ottelu on ratkaistu jo ja toi vaarallista, että tuolla joukkueella on kolikoita, se on erittäin vaarallista. Kyllä täällä yrittää kuuluttaja rauhoittaa tätä yleisöä, mutta jatkuvasti sieltä lingotaan tavaraa, lisää tavaraa jäälle. Siellä käydään nyt keskustelua ja lähellä on varmaankin se, että tämä homma loppuu tähän. 4.50 on ottelun kolmatta erää pelattu ja pelihän on muutenkin jo pitkittynyt vaikka kuinka paljon. Tämä jättää valtaisan miinuksen, kun ensimmäinen viikko turnausta on käyty, niin tällä tavalla päättyy ottelu, jos se nyt päättyy tähän. Kanadan pelaajat ainakin lähtevät täältä pois ja kyllä se alkaa muistuttaa sitä, että tämä homma on ohi ja tämä on kyllä uskomaton tarina koko kansainvälisen jääkiekon historiassa, että tällä tavalla voi tapahtua, että katsomossa olevat kannattajat saavat tämän lopputuloksen aikaan. Latvian kannattajia on kehuttu viime vuosien kisoissa vaikka mistä aiheesta, mutta nyt siinä ei tarvitse pistää kuin erittäin pitkä miinus perään ja todeta vain, että vahinko, että näin kävi.
Peli on ollut ajat sitten selvää. Taululla ovat numerot 8-0 ja vielä 3 maalia tähän erään alkuun. Kanada mätti ikään kuin varmistaakseen tilanteen. Kanadan joukkue on ainakin lähtenyt jo pois kentältä. Ja Latvian joukkuekin näköjään sinne lähtee. Ja muistetaan nyt se vielä, että vasta 4.50 siis on tätä erää pelattu. Ja nyt tässä jouduttaneen sitten kuuntelemaan, mikä on lopullinen tuomio. Pelaajien turvallisuuden kannalta, kun jäällä on romua koko ajan, jota nämä nuoret juniorit ovat keränneet, niin pelaajien turvallisuuden kannalta tämä on ainoa oikea ratkaisu. Ei siellä voi eikä kannata pelata, ja yleisö käy yhtä villinä koko ajan siellä katsomossa. Rangaistus, jonka Semjonovissa sai tästä tilanteesta, se on siis taululle laitettu, ja siihen ei tarvitse mitään sen kummempia selityksiä edes esittää. Tämän jälkeenhän tämä romun heittäminen täällä jälleen alkoi, ja sitten vielä Nisivis koukkii siinä Grospia, josta olisi voinut seuraavan rangaistuksen lykätä myöskin. Tämä on niinku pelaajille hyvä, että niinku tuomari sanoi ihan suoraan, että mennään koppiin, että tämä on vaarallista lähteä jatkaa peliä tuolla jäällä. Me odottelemme muuten koko ajan myös tietoa tuolta kansainvälisen jääkiekkoliiton suunnalta siitä, että miten tämä tilanne nyt ratkaistaan, miten tästä eteenpäin, koska tässä on vasta 4.50 ottelun päätöserää pelattu, mutta kunhan tiedon saamme, niin totta kai se teille myös mahdollisimman nopeasti kerromme. Olisiko niin, että tässä kohtaa voitaisiin jo pistää pillit pussiin ja päästää pelaajat takaisin hotellille? Hommaa kuitenkin jo paketissa. No ihan ilman muuta. Pelaajien turvallisuus pitää olla etusijalla, se on ensimmäinen asia. Ja kisajärjestäjien kyllä pitää skarpata aika paljon tästä eteenpäin. Ei ollut minkäänlaista toimintaa katsomassa, että heittoja olisi pyritty estämään tai ihmisiä olisi poistettu hallista. En mä ainakaan pystynyt näkemään yhtään semmoista esimerkkitapausta. Varmasti seuraavissa Latvian peleissä nähdään vähän enemmän järjestysmiehiä ja pikkasen ripeämmillä toimenpiteillä. Ja varmasti nähdään myös se, että tuolla kabineteissa käynnistyy todennäköisesti aika kiivas keskustelu siitä, että mitä kaikkea tästä seuraa. Näetkö sinä omalla kiekkokokemuksellasi, että tästä voi jopa jonkinlaisia sanktioita olla tulossa? No ilman muuta pitää tulla, se on ihan selvä. Tämä on järjestäjien vastuulla, että yleisö osaa käyttäytyä. Jos ei osaa käyttäytyä, niin heidät pitää poistaa hallista. Katsotaanpa tätä. Valitettavasti käännöstä ei tähän hätään pystytä tarjoamaan, mutta ehkä saamme vaikka Janis Bruksin tuolta haastatteluun, jos hyvin käy, niin voimme tiedustella, että mitä hän kävi yleisölle sanomassa. Siellä näköjään on tunteet alhaalla, niin kuumana oli Hikäheimo, oli kyllä paikalla totta kai ja yritti kovin Janista siihen pysäyttää, mutta aika ymmärrettävää tietysti myös se, että hän ei tässä tilanteessa halunnut kommenttia antaa. Me odottelemme vielä pienen tovin ja toivottavasti saamme jonkinlaisen
loppuratkaisun ja varmuuden siitä, että kuinka tästä jatketaan. Nyt on näköjään jälleen tuolla nämä jäänhoitokoneet jäällä, eli voisiko sittenkin tilanne olla se, että jossakin vaiheessa peliä jatketaan. Mutta koska tilanne nyt pelillisesti on selvä, Kanada voittaa tämän ottelun, niin me teemme tänä iltana niin, että emme enää lähetystä kovin pitkään jatkaa, vaan näytämme sitten huomenna loppuratkaisut ja kerromme, kuinka tässä hommassa kävi.